Hyvää joulua! Meidän nettikaupassa on nytten joulukalenteri ja sieltä avautuu joka päivä uusi luukku, missä on kaikkia tarjoussysteemejä ja uusia tuotteita ja systeemejä. Ja lisäksi kaikkien joulukuussa tilanneiden kesken me arvotaan tää Letterman Reed rannetyökalusysteemi, joka on muuten aika kätevä. Täällä on kaikki mahdollinen, mitä voi tarvita, olit MacGyveri tai et. Käykää tsiika. Sen verran joulupäissään tässä vaiheessa jo, että pitää paketoida myös tää lahja tietysti. Ja ei sitä voi mitenkään muuten paketoida kuin Uberilla, mutta mä oon kumminkin sen verran pihi, että mä en käytä ihan uusia Ubereita, vaan tämmösiä vanhoja paloja tähän. Ja lahjaa kun paketoi, niin silloin ei välttämättä tarvii käyttää sapluuna, joka muuten on tietenkin erittäinkin suositeltava. Tulee muuten maailman siistein joulupakku. Tässä tulee huonoiten uuperoitu esine, mutta taas toisaalta hienoiten uuperoitu lahjapaketti. Tai siis hienoiten pakattu lahja. Näinkään ei ikinä normaalisti kannattaisi tehdä, että mattopuukolla näitä räimii näitä rämmäleitä pois, mutta paketointi ihmiset tekee mitä vaan, että saa paketin valmiiksi. Tsiikatkaa mikä paketti. Nyt se tarvii vaan enää semmoisen nätin rusetin tuohon päälle. Puusku kattoi sillä kameran takana ihmeessä, että kylläpäs tulee komea paketti. Kylläpä minä olisin mielissä, jos voittaisin tuo. Vai mitä? Se on just näin. No. Tämmösiä kannattaa tehdä ja pistää sinne vaikka vanhoja mäntiä, niin silti on lähimmäiset tyytyväisiä, kun saa tämmösen lahjapaketin. Lahjalla ei niin väliä. No niin, nyt kun tää on paketoitu, nyt sinne tarvitaan jotain lahjoja. Elikkä ensimmäisenä tää triidi. Ja se on hyvä paketoida tämmöseen lippalakkiin. Ja pehmikkeeksi vielä tämmönen pipo tonne. Pysyy tää lippalakki sitten taas hyvän. Ja koko paketti tänne. Pehmikkeä. Noin. Pitää pelata enemmän Tetristä lapsena. Saattaa onnistua täällä. Ei se vielä mahtuu. Tää paketointi ei ole kyllä aina niin helppoa. Varsin kanssa näin antelias niinku mie. Mitäs, mikäs naurattaa? Ei tuu onni. Sä oot selkeesti pelannu jotakin Tetris-pelejä. Kato! Vähän sanoi. Niin. Ui että! Sitten laitetaan tää pipo vielä sinne reunaan, että se pitää koko paketin kasassa. Ja tietysti vähän tarroja, että tulee heti hymy huulille, ken tämä ensimmäisenä avaa tämän paketin. Noi! Mutta se pitäisi kyllä saada jotenkin pysymään kiinni. Jos me tehdään Jesarista siihen semmonen lahjanaru. Tästä tällä tavalla tullaan. Noi. Ja niin sen pitäisi olla rusetti. No niin, sit meillä on toinen narun kappale. No, se vanha rusetti jäi tuonne alle. Noin! Ui!